Sai vähän laskea päässä just, että on se 5 pomppua, kun noin hajoaa sitten noin laatikot, että ei putoa alas. Ai! Tajusin liian myöhään, että siinä oli se pirun toi tommonen suutin ilmastointikanava, mikä puhaltaa tossa noin. Tajusin hitusen liian myöhään sen asian. Otti vähän turhaa osumaa siitä sitten. No, hyvä, että tässä ei ollut mitään tuommoista. Mä olisin varmaan ottanut osumaa siitä, jos siinä olisi ollut tuommoinen ilmastointikanava. Menisin ottaa äsken osumaa. Hypätäs suoraan mennään tuon ihmeen kuuman putken päälle. Ja mä vaan vasta löytänyt noita 2. Tästä ennen kuin sieltä saadaan lisäri. Vielä mä taisin saada näitä helteeksi, mutta ei mitään helttiä, kun on lisäreitä. No. Äänikkäästi. Jäi joku 30 laatikkoa saamatta. Yllättävän paljon. Oi voi. Missä on paljon laatikoita? Missä siinä paljon laatikoita? Ei helvettiläinen. Käydään tuolla sitten seuraavaksi. Minkälainen tehdas tämäkin nyt sitten on? Jaa. Nyt mennään niinku tehtaaseen sisällä. Okei. Tää kuvakulma vähän maaton, kun tää niinku isometrinen kuvakulma. Niin. No juman kautta. Ei juman kautta. Meni vähän sillä heti rintarottingilla niin satusti sinne. Niin. Kun sain hyvän akun. Näyttää, että mennään vaan ilman mitään huolehäivää. Niin sehän totta kai sitten kostautuu, kun menee aina sillä ilman huolehäivää. Enää! Ja mä olin siinä reunalla taas periaatteessa niinku päässyt jo sinne, mutta ei.
No juman kautta. Hyppäsin taas vähän liian aikaisin. Sitten varmasti takaisin päin. Ja tänne. No juman kautta. Hyppäsin tietysti väärin. Tietysti väärin. Jos oikein toi, kato siinä on healtti. Nekin on healtti. Täällä on vähän sama homma toi tommoinen. Näin tonne mä en pääse. Tää on tämmönen elävä. Tää oli vissiin se, missä mä valittiin tän suunnan. Joo. Nyt mennä sinne uudestaan kuolemaan. Tässä olisi tullut se aseukko ensimmäisenä, jos mä olisin tullut tätä kautta. Tonne mä nyt en pääse, sinne ei oo sitä. Jotakin. Apua! Ei, jumalauta. Ja tietysti, jos mä haluan kaikki, niin mun pitää kerätä näitä tääritti takaisin. Tovi. Ois pitänyt vaan... Mistä meinasin kuolla taas. Vähän on tuolla niinku... ahneella päällä niin sanotusti tässä nyt. Hyvin noi äänet jäi. Kun se oli ihan kun se olisi ampunut, vaikka mä sen tapoin jo. Nyt mä oon taas tässä, joo. Oi voi. Tässä varmaan tässäkin kohtaa niinku kattoo mihin hyppää, eikä vaan minusti mennä omia menojansa. Tonne ei varmaan pääse tässä kohtaa millään muotoa. Yhdeksän laatikkoa. Onko mä oikein? Joo, 9 laatikkoa. 9 laatikkoa ja todennäköisesti on se ihme, mihin pääsi sillä kristallilla liikkumaan, niin siellä takana. No, tarvii sitä katsoa myöhemmin. Onkohan tää nyt sitten semmoinen, että sä oot on kristalli, jos sä... Nyt on kyllä vaikea sanoa, mitähän sun pitää tehdä tolle, kun se vihreä on se... Ainakin se, että kenttä kuolematta läpitteen ja...
Ei juman kautta. Oli liian ahne. Ja on kyllä mulla lisäreitä tossa, ettei sen puolen. Että. Voisi ihan älyttömän huonosti menee, mutta... Jos hypätäis taas sivulle. Ei juman kautta. Noin. Älä siihen hyppää. Yllättävän pitkälle pääsin sillä niin kuin ensimmäisellä kerralla, että... Nyt kauheasti mitään erikoista ollut. Vastassa. Tässä mä nyt sitten. No. Hyppäsitte liian vähäsen tietenkin. Jumalan kautta. Ja mä olisin taas pudot. Mennään sinne. Ensin tehdään tää ja sitten jatketaan. Sitten kerätään akua, kun jatketaan matkaamme. No, olipas helppo. Tietysti nyt on se, että testataan taas, että kaikki menee. Tai on noita uudenlaisia kikkoja. Ja tietysti noihan nyt on helppoja noi bonukset. Ja toiset bonukset on hankalampia sitten. Onkohan mä edes menossa niinku oikeaan suuntaan vai onko tää vai joku? Vähän niinku joku bonuspaikka tämäkin. Oon mä oikeassa suuntaan selvästi menossa tuolla.